Ja sä voit puolustus seisoa toi typerä ilme kasvoillasi jossain muualla. Tarja tiukkana täällä. Jos sulla ei ole mitään tekemistä, niin älä tee sitä täällä. Nää näytelmäharjoitukset on muutenkin jo ihan myöhässä. No niin. Ai jaha, sankarin rooli on annettu apinalle vai? Minulle vai? Kyllä mä olisin Tarja odottanut, että jonkunlainen taso säilyy. Mä en millään tavoin halua sotkea tätä teidän mahdollista suhdetta, vai mitä tää tolppahousu sulle Tarja merkitsee? Siis puhassu vai? Niin. No lähinnä kuule vakavasti otettavaa kilpailijaa. Aina kun matkatoimistoon tulee joku uusi autolähetti tai muuten vaan joku vetävän näköinen minä, Janne. Minä arvasin tämän. Ja Puksulle mä sanoisin, tai sulle vaan tiedoksi, että sori nyt, mutta no. Tää on jo varattu tai naimisissa. Joo, näin on. Voi jehna. Hei, mut siis kuka nyt puvut päälle ja sit nopeesti maskin kautta tänne näyttämölle. Mä en tarin, mitä on. Taju, missä se Olli luuhaa? No kerrotaan nyt kaikille rakkaille radionkuuntelijoille, missä että tämänkertainen koe-eläinpuisto ohjelma lähetetään erään helsinkiläisen tavaratalon ala-aulasta, jonne on rakennettu oikein tällainen jonkinlainen näyttämö joulunäytelmän esittämistä varten. Niin tai me esitetään sitä näyteikkunassa ja harjoitellaan vaan täällä aulassa. Ja kuten äänistä ehkä tarkkakorvaisimmat jo tunnistivatkin, minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tämä touhutyttö tässä vieressä on ohjelma-avustaja ja matkaemäntä Tarja Loponen. Olisiko niin, että sinä olet hän ja sinun kanssasi voisin viettää koko elämän. Siis mitä että? Ei mitään. No niin. Muuta kuin, että lähdet sä mun kanssa Myyrälaaksoon. No en. Eli matkatoimisto Muumaan näytelmäkerho Käsi sydämellä harjoittelee tätä Tarjan kirjoittamaa joulunäytelmää täällä tavaratalon aulassa. Ja näin joulusesongin aikaan ympärivuorokautiset aukioloajat mahdollistavat sen, että tavaratalon asiakkailla on hoiva tilaisuus päästä seuraamaan näitä näytelmäharjoituksia. Eli tämä nyt vaan tiedoksi kaikille keskustassa ja vaikka vähän kauempanakin asuville. Ovet ovat avoinna läpi yön jouluaattoon asti. Ja vaikka ei jostain nyt tykkääkään piilomainonnasta, niin. Mikäli mä oon oikein ymmärtänyt. No ei se Tarja mun tykkäämisestä ole kiinni. No joka tapauksessa, koska meitä kohtaan nämä tavarataloihmiset on olleet aivan fantastisia, niin vähintä, mitä mä katson voivani tehdä, on kertoa, että täällä tunnet aidon joulutunnelman. Tule tekemään kanssamme joulusta joulu, vaikka joka osastolla erikseen. No niin, niin menipä. No mitä sä oot vajaa? Itämaan tietäjän poku näyttää mun päällä. Hirvittävältä. Hausut on ehkä voinut olla vähän väljemmät, kun tää silkkikangas hiertää. Aika ikävästi täältä pompoloitten takaa. Milläs me aloitetaan? Siinä on sinulla kuule käsis kädessä. No niin. Otetaanko ekaks se mun solistiesitys? Onks tää mikrofoni päällä? Se on päällä. Kunnalla vaan kaikkuu, kun mä rupeen kiekumaan. Joo, siis hei, mut nyt ei olla työpaikalla, missä sä sanot, mitä tehdään. Teet nimenomaan, mitä. Ja käpälöit ja kähmit, kaikkia kaksi lahkeisia oman mielessä mukaan. Törkeä tyyppi. No yleensä ainakin tykkäs, mun lavassa on loppuhuipennut sitä. Hei kuule, etkö se kauheasti säikähtänyt tätä setää, kun se sillä tavalla roikotti sua. Tää on vaan kato tällainen ihan tavallinen itämää tietäjä. Niin, ei mitään hätää. Hitto, kun tietäisit, mitä tarkoittaa tää kultaa, pyhää savua ja mirhamia. Olisikohan tää pikkukaveri halunnut tsekata mun mirhamia? Jos jätät hänet rauhaa. Hei Pekka, nyt lopetat sen kiehnäämisen. Tänne pois se mirhami nyt. Ihan totta, hei nyt lopetat toi, niin voidaan aloittaa nää harkat. Siis ihan aluksi tullaan kaikki seisomaan piiriin, tähän näin. Ja pidetään toisiamme kädestä kiinni. Siis kädestä! Puksu, mä sanoin, että kädestä kiinni. Okei, joo. Ja hei, sitten tytöt ryhtyy keikistelemään ja keimailemaan. Tai keinuttamaan lanteita, niin kuin näin. Siis hei, teillä on ne laulusanat tai se teksti niissä monisteissa. Ja tämähän on osalle jo ennestään tuttu tsiivalle. Mä en ole ikinä kuullut kyllä tätä. Ja hei Jutta, jos sä vaikka aloittaisit ja muut tullaan sitten kertosäkeestä mukaan. Olele lolinastuu teka laululanessa. Perkele! Näin mä kuuntelin tuon kadolle.
Mitä helvetin joutuspaikkaa? Komeeta, komeeta laulua, Kalle. Kolmea nyt laulattaa, tämän rupes kulmaa. Eiks me sovittu, et kuudeltais päähän verran? Eiku siis ihanaa, kun pääsit tulemaan. Siis nyt vaan nopeesti meikkiä naamaa. Älä ala, perkele, sulla on omasta takaa jo ihan terve punotus poskilla. Mut ihan totta, Maire vois kattoo ne kampeet kuntoon, kun mulla ei ollu mitään mittoja mukana, niin ne Tamineet tuli valkattua valokuvan mukaan. Mikä helvetin valokuva? Sieltä Afrikasta. Onks se just se, miss me ollaan Erkin kanssa saunassa? Ei. Ja mä näytän, mitä mieltä mä oon pankkituesta. Joo, mä oon ajatellut suurentaa sen julisteen ja laajottaa parturikampaamon pimat sulle pikkujoulussa. Ei, kun tää kuva on sieltä Sudanista. Kamsan alfaheirin sarvikuono safarilta. Se kun sä nojaat siihen jeppiä, jalat on justa alkanut upota siihen lentojenkaan. Vähän ennen loppua niinku. Eihän sä hei jostakin on ehkä tunti sitä, kun silloin toi paime pyjama. Mikä pyjama tää on? Kylpytakki. Sitten pyyhen liina pään ympärillä. Tai toi turvaani. Mä toi Itämaan tietä. Joo, kattos perkele. Sehän sopii sulle kuin nyrkki nenänpäällä. Sopii. Mitä vähemmän näkyy naamasta, niin sen parempi. Minä kiitän. Muistaaks Talja sen torsoksi teipatun krokotiilikesyttäjä sit samalta reissulta? Ai siis niin eku vai? No onkai sitäkin joku purassu palleista. Mahdollinen mies. Mut mä tarkoitan sitä Abu Dhabi, vai mikä ambassador se nyt nimeltä oli. Se meidän opas. No niin, se jeke. Siis mikä päätti pelotilla krokotiilit pois Katumajoesta polskuttelemalla vettä jaloilla ja käsillä. Niin, mut mitä siitä? Kun silläkin oli pää sidottuna se onnettomuuden jälkeen samalla tavalla kuin Jödellä. Ainakin me voitais ollenkaan isännöitsijä Granströmin kanssa vaikka vähän kierrellä haastattelemassa tavaratalon asiakkaita ja kysellä, että mitä mieltä he ovat näistä näytelmäharjoituksista ja sitten tästä ympärivuorokautisesta aukioloajasta. Siis hei, mieluummin meni sitten Pekan tai Puksun kanssa ulos kadulle, kun tälleen mun mies ihanteelleni olisi nyt muutakin käyttää. Siis Olli on sinun mies ihanteelleni. Kyllä, siis mä oon aina ollut tähän kuulijolliin läpällä, niin kun mitään sellaista asiaa olekaan, mitä se ei mun takia olisi valmis tekemään. Ei ole mitään sellaista asiaa, mitä se olisi valmis tekemään. Ja nyt tähän näytelmään tarvitaan mies pääosan esittäjä, eli ruhtinas Rakkolev. Rakkolevä? Ei kun Rakkolev. Rakkolev. Leikkikalu miljonääri, joka testamenttaa tehtaiteensa koko tuotannon köyhän maailman lapsille. Hieno mies. Ja mä olen salaperäinen Batsheba, tai neitsyt Tarja, alias Tarja Magdalena. Mä Tarja, selasin tuossa äsken sitä käsikirjoitusta, ja mun on pakko todeta, että olipahan melkoista sekametelisoppaa. Ai, no mä en ymmärtänyt mitään. Mitä sä joulunäytelmä? Mistä mukamas ymmärrä. No ei mä nyt sillä sano sitä. Mä olin lievänä lukiossa ja keskikoulussa joka joulunäytelmässä mukana. Nein. Ja hyvin muistan, kun yksi Räikkösen Marita irvaili mulle ihan samasta asiasta. Kun sen mielestä kirkas valoilmiö itäisellä taivaalla ei voinut olla venäläinen vakoilusatelliitti. 2000 vuotta sitten. Niin. Ja sitten kato, kun laulettiin enkelikuoron kanssa Hoosiannaa ja mä seisoin kynttilä kädessä Maritan takana, niin hups vaan, humaat ja palavan sen korkkiraami kiarat. Katulessa, palava enkeli. Ollakseen ja sellainen kaikki tietävä nirppa nokka oikee. Ja Mars voi tietenkään sitten käkkärä kampauksessa, niin kehdannut esiintyä tai olla mukana meidän näytelmässä. Mut satelliitti oli ja putosi vielä pienon päälle, kun Ritalan Markku päästi köydestä irti, kun sitä kutittiin nenästä. Siis joku kyllä väitti kiven kovaa, että Mikkosen Jokke tai joku pojistani oli pierassu. Ja Mäkki oli siitä hätääntynyt ja lähtenyt karkuun. Kun muutenkin jännitti ihan mielettömästi, että miten se näytelmä oikein onnistuu. No, että siihen aikaan se ei vielä podailu tai ollut samanlainen sikaniska kuin nykyisin. Että sen kanssa, kun kävelee vaikka kadulla, niin ihmiset väistää ja osa siirtyy ihan suosiolla toiselle puolelle katua, kun se on niin pelottava ja vaarallisen näköinen. Ritalan Markku vai? Ei se nyt mun mielestä kovin vaarallisen näköinen ole.
Siitä saa lähinnä sellaisen, miten mä sanoisin, sivistyneen vaikutelman. Joo, joo, mutta sä et tunnekaan sitä yhtä hyvin kuin mä. No en. Kun siinäkin tapauksessa se ulkokuori pettää niinku ekun ja säyneen verran Saminkin kohdalla. Tai niinku Senja sanois, että paska mikä paska. Varsinkin ekku. Kun Samista mä kyllä tykkään kuin hullu puurosta. Tai sen rajun ulkokuoren alta löytyy todellinen herrasmies. Mitä ei metallikärki bootsit ja niitti nahkatakki muuta miksikään. Ehkä se nahkahame on jonkun mielestä jo vähän liikaa. Nahkahame? Samilla. Kyllä näin on. Mut minkäs teet, kun miehellä on tummat silmät ja ruskea tukka? Tosi vähän sellainen samanlainen käkkärä kuin Räikkösen Maritalla. Sami on omasta mielestään ikuinen punk-rokkari. Vielä ylipainoisenakin. No jos me nyt pidetään lyhyt sellainen tupakan mittainen tauko tai luova breikki, kannatetaan. Niin te voitte Ollin kanssa kierrellä kyselemässä kuulumisia tavaratalon asiakkailta, mut hei, sit ette häippäse mihinkään. Mihinkäs me nyt kaksi on muuten kauhean kivaa musaa tullut tässä ohjelmassa. Olen vaihtanut sitä levien valitsijaa tai musiikkikoordinaattoria. Se ei voi olla kyllä. Niin, tai soittaako ne pelkästään kuuntelijoiden toivelevyjä? No kyllä tässä on vähän kuule ihan kaikkia taas mukana. Oliks tää Paula Koivuniemi nimenomaan sitä sun lempimusiikkia? No Paula ja Hanna ja Berit ja yleensäkin kotimainen, niin kuin mies rintamallakin. Kyllä. Kun kaikki tuolla suuressa maailmassa on kyllä kantapään kautta oppinut, että niihin lupauksiin ei ole luottamista. Kyllä kotimainen on aina kotimainen. Ja kyllä näille persialkaisille kanturoille se takapäin tuupiva tenuseivas on kuitenkin ainoa oikein. Sinä osaat kyllä valita nuo sanat niin oivasti. Vaikka tietysti joskus pieni lomaromanssi tekee kikkeliä ihan sananmukaisesti. Oletko Olli antanut heille jotain juotavaa? En kaiken kaikkiaan. Koti-ikävä on kova, kun tuolla ulkomailla ujeltaa tukkaputkella. Meillä on minkäkin asian perässä. Mä en nyt sano niitä asioita enää yhtään. No niin, mutta kun Suomen kesä on kuitenkin niin lyhyt, että sitä oikein toivoisi, että voisi nauttia 100 kesää, 1000 yötä, yhteen menoon yhtä kyytiä. Tai tarjan tuntia 100 kertaa 1000 temmiä ja vaikka yhtä aikaa. Nyt sä oot, Olli, ilkeä. Eli Radiomafian koe-eläin puisto-ohjelma lauantaisin kello 18 alkaen ja uusintana keskiviikon ja torstain välisenä yönä puolelta öin. Eräs tämän näytelmätapahtuman taustahahmoista on matkatoimistojohtaja Pekka Purselli, joka kaiken kiireen keskellä taisi jäädä kokonaan esittelemättä ihan tuolla ohjelman alussa, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Sinä, Pekka, annoit siunauksesi tälle hankkeelle kuulema muitta mutkitta, kun mukaan kustannuksiin saatiin iso helsinkiläinen tavaratalo, vai kuinka? No, mä en miettinyt hetkeäkään, että miksikä se on siitä muuttunut. Että niin. Mä oon tottunut tekemään nopeita päätöksiä. Ehkä mun liikeideologia tai reissussa rähjääntynyt reppurin sydän niin sykkii yleensäkin niin omaperäisille ideoille. Ja sen lisäksi mä tunnen Holgerniemistä paremmin kuin omat taskun. No, minkälainen rooli tämän taustavaikuttajan lisäksi sulla on omasta mielestäsi tässä näytelmäproduktiossa? Ihan vielä ei taineet ne rahkeet riittää siihen miespääosan vaativaan rooliin meiltä kummaltakaan, vai kuinka? No, mä olin Hankkenin joulujambereen jazz-bileissä niin jonkun kerran juontajana ja Juul Kuul kiva juttu Oukki-Doukki tapahtumassa niin seremoniamestarina, että oikeastaan se on jo nähty. Nähty ja koettu. Niin, että sikäli tämä vaatimattomampi rooli ei rassaa mua ihan niin kovasti, kun saattaisi kuvitella, että ehkä mä olisin osannut esittää muutakin kuin kiveä ja
puuta tai pensasta. Tai poikaporukas, kun on tottunut toimimaan, niin mä muistan kyllä, että ekaks tuli mieleen, että mitäs varten me otetaan edes likkoja mukaan? Siis mitä, että? Likkoja mukaan. Ei. Tai niin kuin Börje kysyi heti, kun Tarja oli soittanut hänelle tai Hoggelle, että who's that girl? Eli kuka se tyttö on? Yäk. Tavaratalon markkinointipäällikkö Holger Eliasson Niemistö. Nämä ympärivuorokautiset aukioloajat ovat aiheuttaneet ihmetystä asiakkaiden ja etenkin henkilökunnan taholta. Nyt on niin, että luultavasti kyseessä on kuitenkin merkittävä ja vuositasolla jopa ratkaisevan suuri osuus kokonaistuloksesta, koska tällainen ratkaisu tehtiin koskemaan koko joulun alussesonkia, vai kuinka? No, mä luulen, että kukaan ei voi kieltää tämän toimenpiteen vaikutusta. Ensimmäiset 3 vuotta, jotka mä olen ollut mukana, kuluvat lähinnä sisäänajon merkeissä. Eli tämä ei ole mikään uusi idea, tämä on vanha juttu. Ei, tai idikset olivat olemassa mun päässä jo aikaisemmin ja suorastaan odottivat sopiva tilaisuus tulla hyödynnetyksi. Et mä en tiedä, mitä järkeä on tulla mulle esittämään joku paperinippu täynnä työehtosopimuksia, kun kaikki ollaan tietoisia, että sopimukset on tehty rikottaviksi. Eli sä puhut tästä työntekijöiden... Joo. Lähetystöstä, joka vieraili sun työhuoneella, joo. Joko sä tulet töihin, tai sä itket ja tulet töihin, tai häivyt helvettiin sabotoimasta normaali kaupankäyntiin vai mitä? Niin no, kyseessä nyt on ehkä vähän epätavallisemmat aukioloajat. Ei nyt ainakaan aivan normaali työehtosopimuksiin sovittu käytäntö. Mitä sitten? Me saadaan halvalla tai ainakin halvemman ihan vastaava työvoima mistä tahansa. Ei nyt vastaava. No, vaikka tuot kadut, kun vaan käydään pyytämässä, kyllä. Ei onnistu. Et se pitäisi pitää mielessä. Eikä vaan valittaja vikistä kuin joku myyrä. Meitä ei pistä kuka polvilleen, kun ne on eri miehet, kun on polvet vai golvet. Siis te olette neuvotellut näistä kuitenkin jossain määrin näiden työntekijöiden kanssa. Jos tähän asiaan on pakko taas palata, niin jumalaut, mä en takaa, mitä tapahtuu. Vai haluatteko te partaradikaalit, että koko stadion pelkkä aavekaupunki, ghost town, kun sammutetaan vielä valot? Meillä on jouluarpajaiset ja joka osastolla joku onnellinen voittaa jotain. Mä itse olen nyt tämän illan 24. asiakas miesten vaateosastolle. Sinä voitit jotain. Joo, ja voin vapaasti valita joku jakkutakki tai pussakka ja housut oman mielen mukaan, mikä sopisi mun solmio ja silkkipaidan kanssa yhteen. Okei, mä laskin ne asiakkaat liukuportaiden luona, mut yhtä hyvin mä olisin voinut katsoa ne päättäjät. Jessus Maria, nyt tuli mun vuoro. Vai niin? Juu, ja mä luulen, että kaikki tekis ja varmaankin tekeekin samalla tavalla, vaan ainakin ne kun voi tehdä sen viran puolesta, eiks vaan? No, kuulostaa kyllä aika hävyttömältä, kun kuvittelisi, että tää nyt on tarkoitettu lähinnä asiakkaille. No, mikä mä sit olen ja mikä sä olet? Mä olen ehkä asiakas. Niin, jos mä jumalauta maksan kortin nää kengän pohjalliset, niin eks mä ole ihan samanlainen asiakas kuin muu? Kyllä, liukuportaiden luona, että koska sä olet se 24. Vai onks mulla kasvanut antennit päähän ja joku kippura häntä, eller pinneni rumppan? En minä ja, tiedä. Et kun mä olen joku uffa mies, eikä mikään asiakas ollenkaan. Kumpi mä nyt ottaisin? Tää Navy Blue vai Golden Brown klubitakki? Ehkä Golden Brown. Tää ruske sopii mulle paremmin. No joku Irville, joka voisi ajatella ääneen, että sinut tuntien ehdottomasti ruskea, kun se sopii niinku tohon sun kielen väriin. Tavaratalon johtaja vaikutti hyvin, hyvin vaivautuneelta, eikä suostunut kommentoimaan millään tavoin, siis mitä mieltä hän on niistä ruusuista, joita sä joka päivä tuot hänen työpöydälle. No, perkeleenä. Pyöräpäpökältä on sulle vielä ahtaammat kuin pekalle tai puosulle. Niin, varsinkin tää tsepaluksen seutaminen. No joo, joo. Voin mä tietysti roikottaa rensseleet ulkoon niin kuin se yksi penuke. niin, arska vai? Niin. Siis mä kuulin siitä ja olin ihan yhtä kauhuissa niin kuin ne tuotantoyhtiön tytöt. Missä se retkurella? Viimeis kun nähtiin, niin se kertoi, että se on tekemäs levy. Niin. Pääski laata taksin takapenkille, mut tuski se siitä osasi etukäteen varoittaa. Joo, mut onks se joku levy käynyt kiekasemassa? Mitä? Joo, mut josta sanoi, että ne biisit on poikotissa Koe-eläinpuisto-ohjelmassa. Kun arska oli uhannut ottaa loparit, jos mieti vetää ulkomaille.
Ja sit tuli sit kauhea kalabaliikki, mikä päättyi siihen, kun Yöstä istui sen kasvojen päälle ja huusi vihaisesti, että miten suu nyt pannaan pikku chihuahua, kun kieltämättä arska vikisi kuin villakoira. Tai sellainen eteläamerikkalainen savetti päästäinen, katsharpaa ja millä on niinku puolisongit, vaikka se on muuten ihan karvaton otus. Meillä oli kotona aikoinaan kaksi sellaista, mutta ne molemmat hukkui, kun mun sisku uitti niitä vessan pöntössä ja vaimossa veti nupista, kun oli ekaks käynyt pissalla tai kakalla. Tai me voitais ihan yhtä hyvin niin soittaa levyltä tai kasitilta sitä taustamusiikkia, kun ei vielä ole bändiäkään. Et se ei todellakaan kuulosta kovin hyvältä. Olli sanoi, että sulla on vielä karseen räkätauti ja ontolo täynnä limaa. Vai niin? No, mä puhun kylläkin niistä Tarjan onkaloista. Mitä? Taas oli revenneet kortsuit pukuhuoneen lattialta ja saunavuoroille. Ei pidä. Eikä ekku ei olisi kotona. Senia työs ne teidän postilukusta sisään. Vai olisiko mun pitänyt tuoda ne tänne? No ei tietenkään. Ja millä perusteella sä epäilet, että ne on mun käytössä revennyt? Millähän perusteella? Vaikka tietysti niin mulla on piukat paikat ja yleensä vielä valkkaan sen selänpesijän varusteiden mukaan. Että millä pipetillä mua ei ole päässyt pökkimään, kun ne radiomafian rokki rääpäleet. Tarjan jälä. Nimiä mainitsematta, mutta terkkuja vaan sanoko kenelle. Älä sano hei Tarja, tää on suora lähetys. Mä sain hei sen sählyjengin saunailan jälkeen oikein nimettömän kirjeen tai portin. Tarja, olet ihanaa, blä blä blä. No, nyt mä tiedän, ilman rakkautesi tulta liekki sammua pois. Eikä sitä niitten tulitikuilla kyllä ihan hevin uuteen liekkiin saa syttymään. Tai multa ei ainakaan lohki enää sitä raapasun pintaa. Joo, ja mä en tiedä, kuka sä olet ennen kuin tää Nieminen kertoo, että sä olet joku laulaja. Niin. Kun mä olen itsekin laulanut ihan pienestä pojasta lähtien. No. Kaikki nää poikakuoret kuuluu kuvioon ja jossa muistuttaa The Boys of Summer. The Boys of Summer. Joo, tai se suomeruotsalainen käännös Svartpa Viit, mikä me esitettiin kanadalaisen Kimberly Jeansin kanssa. Joo, ja tehtiin videoja. Helvetti pesti mulkkuja kuulla Lavuaaris, kun hän oli myöskin mies. Toi niinku se Svartpa Viit. Niin, tai sekä että transsexual, you know. Et siinä oli sit musta valkoisella. No, sitä nyt tuskin tähän hätään löytyy levystöstä, mutta alkuperäinen lienee saatavilla ja kuunneltavissa, eli Don Henley ja The Boys of Summer. Ei, kun hän olikin Kimberly Jeans, se musta miestä, mikä se nyt olikaan? Tää olikin tuttu kappale. Hieno biisi. Sanoit sä hei, että se oli Maldon Henley se esittäjä nimeltään. Mä nimittäin tunnen yhden Maldon Henleyn. Eiku Don Henley. Don Henley. Se on näitä Eagles-yhtiön jäseniä. Jäseniä, jees. Siis ettei vaan olisi just tää samainen Maldon Henley. Don Henley. Sillä oli todella pitkät jäsenet. Vai tai niin, raajat, kun jalatkin alkoi kainaloista astia. Siihen se väliin mahtui muutakin mukavaa, kun se Sleppi ja liplaattori. Aivan mahtu sentään, vaikka äsken just kehuin, että on niin ahdas rakon tai välissä. Olli kateellinen, kun toiset saa ja sinä jäät ilman. Mistä eikä ne Salon Baby Dollin tytöt ota sua kuulemma tosissaan. Mitä? Siis vaikka sä oot porannut reijän siihen sun työhuoneen, älä ja se partturi kampaamo väliseinän seinään. Mitä? Ja esittelet kuulemma itseäsi vaikka minkälaisissa asennoissa. Sitä katsoo sen Joo, kun Maki tai Margareetta sanoi, että se on lähinnä kuvottavaa katseltavaa. Tämä on itsekin niin kuvottavaa. Mutta ei tästä Maldonista, niin mun piti vielä kertoa sen verran, että se saattaa tulla jouluksi Suomeen, ei, jos vaan järjestyy oleskelulupa, kun viranomaiset ei ole ehkä aikaisemmin nähnyt aitoa punatukkasta ponihäntä neekeriä. Tämmöistä tummaa kaveria. Joo, kato, ekkukin luuli sitä ensin naiseksi ja koittis kodata sitä sieltä uima-altaalta. Se mahtaa olla näky. Se kaveri on kotimaassaankin, se on jo lähes elävä legenda. Ja sellainen bändi kuin Joke Machine on tehnyt Maldonista oikein chivaleikki. Ja se on nimeltään Maldon. Enkä mä nyt niin säälittämässälli sentään, kun kimulit väittää. No ei varmaan. Mä luulen, että Margitiltaisi mun
murmelin näköisen muijalla sormet pelissä. Okei, sormet pelissä. Ei, sellaista hihkumista on kuulunut kotona öisin, kun mä oikassu itteni sinne olohuoneen sohvalle. Kun siellä on nyt kaksi rakkia räkyttämässä. Ai, teillä on kaksi koiraa. Ei, kato, kun Margitin siskon koira on meidän täysoidas. Vaikkei se vittu mikään kennelliiton koirahotelli, kun se on muu ima. Näin on. Mut se on kun seinälle puhuis, vaikka mä nimenomaan kiesin ja kehotin hankkiutumaan eroon siitä entisestäkin elukasta, mikä syö mitä suuhunsa saa ja paskantaa mun tohvelein. Siis tää koira. Niin, se on vielä joku villakoira. Se pirttihirmukin paisunut tai akka epäilee, että se on joku valen raskaus. Mä oon tunnetusti tuhkamuna. Itse ironinen. Että tällaista se on elämä, se kaikkein kauniin rinnalla, niin kuin laulussa sanotaan. Miten kaiken kauniin rinnalla? Kun mä osaan kohta ne sanat ulkoa, kun se kuuntelee siellä himasta samaa kasettia aamustiltaan. Tavaratalon markkinointipäällikkö Holger Eliasson Niemistä. Voit kyllä sanoa Hogge. Hogge. Tai vaikka Helge, kun mä olen kampikselle Helge. No, Helge. Helge, joo. Näiden erikoisten aukioloaikojen lisäksi täällä tavaratalossa on suhtauduttu hyvin myötämielisesti matkatoimisto Muumaan näytelmäkerho Käsi sydämellä -ohjelmaryhmän joulunäytelmän harjoituksiin. Tai tämä mun juontajakollegani Tarja Loponen kertoi, että valmista näytelmää esitetään todennäköisesti näyteikkunassa, vai pitääkö tällainen tieto paikkansa? No, ei siihen ole mitään estettä, että siitä vaan jos tuntui toimivan. No niin, kiva. Mä olen yleensäkin sitä mieltä, että hulvattomat ja hullun hauskat ideat, jos ne on toteuttamiskelpoisia, niin vaan rikastutta liiketoimintaa. Sä tossa aikaisemmin levyn aikana mainitsitkin muutamasta tämmöisestä hulvattomasta ideasta. No juu, meillä on tänä jouluna koko tää dekoraatio tehty toisen maailmansodan päättymisen hengessä. Eli hyvin sotainen tunnelma täällä, kun tarkemmin katselee. Eli somistajat on tehnyt ympäripyöreitä päiviä, että saatiin tuonne Normandia-halliin aidon näköinen maihin nousu alus ja Hiroshima-näyttelyyn toinen etupyörä ja palakylkipaneeli ja Enola Gay-pommikoneesta. Kyllä. Ja ne on jumalalta oikeasti muistuttamassa meitä kaikkia sodan mielettömyyksistä. Mä itse ajattelin pukeutua tai olla niin kuin joku Rommel tai Mussolini. Ja jouluviikolla vaihdetaan joulumusiikki, mikä nyt tulee kasetilta ja kaiuttimista aitoihin taistelukentän ääniin. Eli lisää sitä toden tuntua. Kyllä, vai? Että se herättäisi juhlan kynnyksen ajatuksia siitä, että hei hello, aina ei ole ollut asiat yhtä hyvin. Tämä on Echo Beach. Echo Beach. Yes. Nimen ehkä Bonnie on paremmin kuin Niemin esittää, miten tämä kaikutunneli toimii. Aha, ole hyvä. Katsotaan. Tämä on Niemi, niin kuin kyllä, joo. Nyt. No, hyvä, hyvä Nieminen, jatka vaan. No, no. No joo, riittää joo. Eli tänne voit huutaa vaikka joululahja toivomuksia. Se on jännä, kun tässä ei ääni kaju yhtään, mutta tosiaan tuonne putkeen kun huutaa, niin jopa kaikki. Julklappers on Duvin Haa. Niin joo, voi toivoa sieltä. Ja voi olla, että joulupukki kuulee paremmin, kun huudat aika kova. Joku Alppi Torvela huutaa. Jos haluat vaikka kokeilla nyt. No en minä nyt halua. Otan nyt josta, kun huutaa. En minä ole huutamassa. Kato, ettei tule mikään väärikästys. No niin. Jos sä ole valmis, niin me laitetaan tää Echo Beach sulle valmis. Ei mä huuda. Ja näitä levytoivomuksia on vinot, niin kuin kuulemma muutakin postia, mistä ne postikeskuksen tytöt ja pojat tekee meille sit tällaisen koosteen. Tällaisen viikkosen. Joo, mutta valitettavasti suurin osa päätyy aina roskikseen, koska tätä postia tulee todella runsaasti koe-eläinpuisto-ohjelman tekijöille. Vai niin. Tässäkin on nyt yli 1000 lyhyttä lainausta ihmisten lähettämistä kirjeistä ja korteista. Eli yli 1000? Joo. Luepa sieltä muutama ihan malliksi. No, Tarja, oot mun idoli. Sitten tässä on enemmän Ollia ja vähemmän rock'n'rollia. Yes, ei iskelmää, please, vaan teknoa siis ja tämmöstä.
Ja näitä on todellakin tällainen kasa ja aika monissa pyydetään jopa Jöstan omia kappaleita. Et mitä sä siihen sanot? No jotain rajaa sentään. Ei, kun mä kysyn Jöstalta. Sori, mä en huomannut sulle, että maestro on taas mukana lähetyksessä. No niin. Mut mitä näille pääosin miespuolisille poikapolosille voisi vastata, kun ne kinuaa soitettavaksi sun biisejä? No ei ainakaan tässä ohjelmassa, koska siitä on olemassa periaatepäätös ja se olisi ehdottomasti hyvien toimittajatapojen vastaista. Eli sä pidät ittees hyvänä toimittajana vai? Ei kun, mä puhuin hyvistä toimittajatavoista. Mä nyt en ole edes toimittaja. No sitä mäkin, et ihan tavallinen tattiainen, vaan ehkä vähän lihavampi. Jos me arvottais yks onnellinen, jonka levytoivomuksemme voimme nyt tässä ja nyt suorassa lähetyksessä täyttää, niin toimisiko Olli vaikka onnettarena? Tai Onni Mannina, sanotaanko näin? Mikä ettei, mä tökkään sormen tonne tarjan rouvan syliin. Tai siihen päällimmäiselle paperille. Onks siihen mitään toivon? Onks siihen jotain, lukee siihen jotain. Likainen sormen jälkeen. Ei, kun mun sormi oli täs kohtaa. Tää oli ennalta sovittu, kun entä mikä ihmeisiä pysty siellä levistä sinne. Älä nyt paljasta enempää. Joo, samat sanat, kun sulla ei ole speksyä sukkahossa. Pane, otat sen kylpypakin siis, nyt päälle. Siis kato se emmetti, kaiken siellä sattuukin. Kylpypaljan. Mutta tää toivelevy on Aztec-kamerayhtyeen Somewhere in my heart, eli jossain sydämessäni. Kato. Siihen voisi lisätä vielä, että saattaa löytyä tilaa Ekulle ja Samillekin. Somewhere in your heart. Tää on luultavasti nimittäin jomman kumman lähettävä levytoive, kun ne on molemmat sellaisia romanttisia upsuja. Joo, ja varsinkin vielä keskenään. Entäs tää Vienna? Vanhaa ultravoksia vai? Voitaisko soittaa tää, niin tehtäis taas yksi kuuntelija onnelliseksi. Vaikka ei nyt olekaan mitään muita palkintoja luvassa niinku muissa ohjelmissa. Entäs tollanen tenkasen teepaita tai ihorätti, kun Sundqvistillakin on päällä vähän niinku kurenliivinä. Lopeta nyt se riidahaastaja. Vai tuleeko siitä vaan paha mieli, kun postelija nyt on semmosen paketta? Se voi hyvin olla. Näitä voi kuka tahansa halutessaan tilata osoitteesta Yle Shop. Postilokero 86 00 003 Helsinki, siis Yle Shop. Postilokero 86 00 003 Helsinki, mutta vähän ehkä kannattaa miettiä, että kenelle tällaisen antaa esimerkiksi joululahjaksi. Ja tästä on olemassa vielä se niin sanottu hardcore-versio, missä näkyy ne verisuonet ynnä muut kyllyt kepukan varressa. Ja sitä ei tosiaankaan edes toimiteta alaikäisille, eikä taida olla edes myynnissä Yle Shopissa, niin kuin ei sitä sauvaakaan. Joo, ei ollut. Mutta jos mä nyt valkkaan täältä listalta tämän Viennan, kun äänitarkkailijalla on tämä sama levylista nenän edessä. No ja ihan vaan niin asiakkaiden kannalta olisi kiva, jos voisitte vähän taas harjoitella sitä näytelmää. Tai me puretaan pois tämä näyttämä, kun on tämä päälle. Meillä on ollut jotain pientä ongelmaa. On ollut pientä kyllä. Joo, mutta meille luvattiin äänitoistolaitteet. Ja kunnon valot tavaratalon puolesta. No. Tuskin kukaan kuulee tai näkee yhtään mitään, jos pimeässä pitää kirkua kurkku suorana. Kirkua tarvitsee. Minkälainen näytelmäpios sitä on? Että voiko tätä nuoret tai lapset katsoo ollenkaan? Sä katot mun T-paitaa siihen matkaan. No totta kai, kun saadaan vaan kunnon laitteet paikalle. Et onko mahdoton, että sä käyttäisit vaikutusvaltaas ja pistäisit vähän vipinää niihin tavaratalon sähkömiehiin? Oliko se Kari vai Kurre nimeltään se työjohtaja? Jos sä tarjoa niitä äänentoistolaitteita ja valoja odotellessa kertoisit vähän vaikka tämän näytelmän juonesta. Joo. Mä kuulin, että te olette aikeissa esiintyä myös siellä Radiomafian pikkujouluissa. Tosin Tero nyt on Tero ja ne oli muutkin mestarit aika päissään, että se saattaa vielä peruuntua se tilauskeikka. No niinpä tietysti. Tämä on tavallaan aikuisten satu ja työn nimeltään Never Ending Story eli päättymätön tarina. Nimeä me joudutaan vielä luultavasti muuttamaan, kun sitä on jo käytetty, että ei ollut ihme, että se tuntui jotenkin niinku tutulta. Tuntuu kyllä tutulta. Joo, mutta ideana on, että tähän voi kaikki katsojatkin osallistua mukaan ja tavallaan laajentaa tätä näytelmää ja viedä kotiin asti sitä sanomaa, että eikö tämä naiminen jo lopu. Älä nyt, herra, mitä sä on taas? Se on yhdestä Ekun Action-filmistä. Ekun Action. Tai Voikka-videosta. Sinä olet nyt pääosis tässä, kun eikö tämä jo lopu. Joo, mutta kun se filmi on Suomessa kokonaan kielletty, niin sitä uskaltaa kyllä käyttää. Mutta tuskin ne pornotuottajat mitään äläkkään ostaa, kun ne on itsekin kaulaa myöten liemessä mukana.
kyllä, kyllä sieltä ihan kohta tulee mies tänne alakertaan. No se on hyvä. Siellä on nyt menossa se liiton määräämä paussi. Mut mä sanon, että joko te kävelette alas kipin kapin, tai sitten tulette hissikuilua pitkin ja pää edellä. No mä oletan, että mitään voimakeinoja ei kannata tässä tilanteessa käyttää, kun korkeintaan sitä niin sanottua rakkauden ja välittämisen voimaa. Vielä kun eletään tällaista joulunalusaikaa. No sitä mä sille Karillekin sanoin tai lupasin, että hommat kun on hoidettu, niin hoidetaan ne hommat. Että se on niin kuin sovittu tältä istuimelta. En mä tarja nyt sitä tarkoittaa. Joo, mutta puhut kuitenkin rakkauden ja välittämisen voimasta. Eikö se ole sanomattakin selvää, mitä ne kundit kuvitteli? Mä vielä keikistelin pelkissä sukkahousuissa ja niin, vielä ilman pikkupöksyjä.